Päästiin vesille. Tämmöstä paikkaa täällä. Tuonne päin ajattelin lähteä. Ui, tuolla hyppäsi lohi tuolla kaukana. Siis todella kaukana, mutta se oli niin iso, että se ei voinut olla mikään muu kuin lohi. En tiennyt, että täällä on lohta. Ellei se ollut sitten joku merenneitä tai vastaan, mutta se oli varmaan metrin. Tuolla on nyt 2 saaren välissä, missä ehkä näkyy videolla isompi kivi ja pienempi kivi, niin suoraan sen pienemmän kiven takana tuolla. No niin. Tässä on ensimmäinen koskipaikka. Katsotaanpas. Tuossa on kyllä jonkunnäköinen akavirta. Mennäänpä siihen. Ajettiin tälleen näppärästi karikolle. Jahas, me irtauduttiin siitä kivikosta. Tuossa on kyllä niin hyvän näköiset tuo virta, että on se kumma, jos siinä ei ole kalaa. Ei mitään. On vähän erikoista, jos tässä ei ole kalaa. Kuivuttaa perho ensin ja sitten sinne. Ai, oli pikkunen. Pikkunen sintti. Taas joku pikkusintti kävi. Tässä taitaa olla pientä kalaa vaan. Korpit lentelee täällä. Ai, tuon takia ne merikotka. Tuon takia ne korpit tässä lentelee. Mihin se merikotka meni? Tuolla. Tässäkin on kyllä hyvän näköinen paikka, mutta ei mitään. Täällä on kyllä tosi nättiä tämmöstä vähän niinku kangasmetsää joka puolella. Miltäs täällä näyttää? Käännetäänpä vene. Jahas. Tässä on virtapaikka. Se lohi muuten hyppäsi jossakin tässä, ei kauhean kaukana ees. Katsotaanpa, nähtäisikö me uudestaan se. Tuosta me ajattelin vetästä veneen ylös tuon kosken yli ja katsotaan, siellä on yksi mielenkiintoinen paikka tuolla ylävirrassa.
Ei näy lohta nyt hyppäämässä. Se oli kyllä valtava jötkelä. Näkyy 300 metrin päähän, kun se pomppasi. Niin kuin delfiini olisi ollut. Tässä sitä mennään tätä pikkukoskea ylös. On niin helkkarin matala. Eikä viitti tuonne keskelle koskea lähteä repimään. Ollapa vene, missä on köli, niin sitä olisi helpompi uittaa. Ja 2 kaveria. Ei tarvis yksin repiä tätä. Ei sitä ei tulla tuosta. Tää varmaan vettä tuolta. Ihan järjettömän hyvän näköistä paikkaa tässä. Kato tuota pohjaa ja tätä vettä. Siellä on kuule taimenen hyvä oleskella. Pikkuharri. Pikkuharri tai pikkutaimen. Ja ei tässä vissiin isompaa ole tässäkään, tai ainakaan ne ei syö. Käyvät vaan läiskimässä nuo pienetkin. Ei ole mitään isompien pintomista. Tuolla kävi joku 30 senttinen tuolla just äsken, mutta ei mitään valtavia pintomisia on näkynyt tässä. Mennäänpä vähän tuonne päässä vähän syveenistä. Kyllähän tässä jo sen verran alkaa olla vettä, että tässä isommatkin kalat pitäisi viihtyä. Pahuksen pikkukalat vii perhon pinnan alle. Olisiko ne isommat tuonnempana? Oi. Tämän takia tässä ei ole isompaa kallaa. Katsotaan, missähän tää on se haavi. Mitähän täällä on? Olisiko se ahven kuitenkin? En tiedä, ei se kyllä taistele niinku ahvi. Olisiko se vaan haukki? Pieni haukki. Ahven se on, iso ahven. Nyt se rupesi taistelemaan. Komea pötkylä. Tää on ehkä isoin ahve, mitä mä olen ikinä saanut. Millähän me saadaan nuo koukut tuolta sinun kidasta pois? Iso olet. $920 grammaa. Katsotaanpa vielä paljonko tuo verkko painaa, mutta päästetään sinut pois täältä. No niin, nyt on perrossakin jotakin. Onkohan nämä harjuksia vai siikoja? Vai onko ne ahvenia? Mitä ne on?
Kyllä se on harjus. No niin. Reissu eka harri. Ei oo mikään jättiläinen. No. Top. Lähtisitkö sä irti? Tää on joku 35. Pinkavat korkealle ilmaan. En ollut ihan varma, että mitä ne oli. Tuossakin on joku. No nyt kyllä läiskähti sillä lailla. Ja siltikin se yritti. Noin. Olisiko about saman kokoinen harri? Joo. On. Voisi olla vaikka samaa kalaa. Tuuppa tänne. Otapa sinutkin irti. Tämmösiä. Joo, ei me tähän enempää heitetä, jos ne on noin pieniä nämä. Jossakin tuossa hyppii iso kala. Hyvä, en ole vielä saanut kiinni, että missä. Se on nyt hyvä aika katsella, kun syö. Laitoin leirin pystöön ja teltta on pystyssä ja tässä on ruoka. Tääkin on pieni. Pääse irti. Joo, tämmönen pikkunilikki. Sinne katosi. No niin, nyt on jotakin jämäkämpää täällä. Täällä siiman päässä supertinselillä harri se on. Mä vähän toivoin taimenta, mutta ihan tommonen suhteellisen hyvän kokoinen harri. Joo, tämä on reilusti päivän suurin kyllä. Se onpa kyllä hyvän kokoinen harjus. Ehkä ihan... No niin, perhokin irtosi soppeasti. Katsotaanpa minkä mittainen se on. Tuohon asti. Noniin. Komea on evä. Älä mene sinne. Tuohon asti.
Siinä se on vieläkin. No niin. Siinä joku monttu varmaan samasta kohtaa nimittäin. Olisiko tämä pieni taimen? En tiedä. Ei, harri se. Pienempi harri. Ihan aivan kokoinen tämäkin. Ne pistää tämä perhon aina ihan rullalle. No niin. Täällä on taas jotakin, joka tuntuu vähän isommalta. No ei se oo. Pikkunen se oli. No pikkunen ja pikkunen. 35 senttinen. Päästetäänpä pois. Onpa jännä, että tästä ei tule mitään. On niin hyvän näköinen paikka. Tuolla ylempänä on pienehkö koski. Siinä voisi huomenna kevästä. Tänään en enää lähde kelloon. Ties mitä. Pikkukaloja tässä hyppelee, mutta isot ei käy pinnassa. Mutta tässä on ihan selvästi isoakin. Ei tämä nytkään iso ole. Katoppa, se on taimen. Näitä mä olen toivonut. Vähän isompia. Kaunis taimen. Joku ihan helkkarin iso yritti mun perhoa just tossa niinku 3 metrin päässä minusta. Järjetön mosaus kävi. No, onko se hauki? Perhana se on hauki. Voi vitja. Ja nyt se tarttu kiinni. No niin. Älä mene. No niin. Joo, taisi mennä siimanvaihtoon. No niin, tää on taas jotakin. Suhteellisen isolta tuntuu nyt. Ainakin painaa. Älä ole hauki.
Eikä ole käynyt pinnassa vielä. Se on hyvä merkki. Harjussa taitaa olla. Ihan hyvän kokoinen harjus. Tuppa tänne niin haavitaan sun. Ei. Kylläpä se No, tuu siitä. Ei. Vahva kala. Kerta kaikki. Se on iso harri. Sillä se on niin vahva. No niin. Tämä on mitaltaan semmonen 42 plus. Se on varmaan kuule semmonen 47-48 kalaa. Hieman puolta metriä taitaa olla.